No niin. Siitähän se täräytti. Oho, pieni pusu oli. Osui just koukkuun. Mikä tämä on? Hyi helekoti helekoti. Hyi semmonen livesaalista. Mä oon tuo. Ankerias. Kuollu ankerias. Tätäkö minä heittelin? Joo. Semmosta. Minä luulin heitteleväni kuhaa tossa. Se oli tämmönen, jota ihan hirvittävä. Enpähän tähän halua. Koske tämä kummasemmin. No. Kyllä. Kaikkea. Sitä sattuu. No niin, morjesta. Mikrobiteiltä tuli nyt myyttiin tämä Alburnus FT Jiki-malli. Alburnus on tämmönen salakan muotoinen kalapyrstöllä varustettu jiki. Siitä löytyy 3 eri kokoa, 4, 7 ja 10 sentin versiot. 10 sentin versio on erittäin hyvä, kun lähtee heittelemään kuhaa tai tarjosit sitä isommalle ahvenelle. 7 senttinen sitten tuolle ahvenelle erittäin passelikoko ja pieni 4 senttiä sitten talvella pilkkihommiin tai tarjoa erittäin aralle kalalle. Tämä on erittäin kaunis runkone jikimalli. Tätä on multa paljon toivottu ja tässä se nyt olisi. Lisäksi tästä on jossain vaiheessa tulossa tuo 16 senttinen versio täsmähommiin. Tämä on mulla nyt itellä ollut käytössä tällä kaudella ja toiminut erittäin hyvin. Sitten mulla on tulossa tämä Alburnus PT, eli Padletaili, 13 sentin versiona. Niin, tämä on ollut mulla täsmähommissa tällä kautena. Toiminut siinä erittäin hyvin. Niitä ei vielä ole tuolla verkkokaupassa, mutta jos oot kiinnostunut nuista malleista, niin laita viestiä, niin katsotaan, minkälaisen setin saan tehtyä. Tähän alkuun nyt nämä FT-versiot myyntiin. Nämä on nyt siellä verkkokaupassa, joko tämä lajitelma tai pusseissa. Kato sieltä tarkemmin, mitä värejä löytyy. Kesä tuli vauhilla ja kalastuskausi alkaa kohta olla parhaimmillaan, niin katsotaan tarkemmin sitten, mitä tämä kalastuskausi tuopi tullessaan. On jo sieltä. Hyvä. Hyvä kuffe. Joten. On. Meni yli 80 reilusti. On. Yes. Tuli tuo 13 senttinen salakka. Siihen toksahti. Vähän isomman sain tuossa aikaisemmin. Se oli tuommoinen 88 senttinen. Tämä ei ole ihan niin iso, mutta hyvä on tämä. Tämäkin pötky. Ja vihainen kuin mikä, irrotettaa. Tuohon 13 senttiseen pikkusen täsmäohjukseen tuli tämä. On hyvä pallura. Iskä nyt. Nyt iski ja nyt jäi. On hyvä. On hyvä. Siinä on muuten ehkä 90 kuha. Elä on hauki ainakaan. No olihan se iso hauki, pirulainen. On iso muuten. Tuohan 110 heittämällä. En oo hauen kalastaja. Kyllä tuommoiset hauet kelpaa. Just mahtu haaviin.
No, metrin hauki on aina. Metrin hauki. Tämä meni ihan heittämällä yli. Menee aika läheltä. Lähti seuraamaan ja nyt iski. Kyllä. Onko guffe tämäkin? Oo. Oh. Hieno guffe. Tämä on tommonen ruokakoko ihan tuosta pinnasta. Tuo sama 13 senttinen. Se kelpaa kyllä molemmille ruokakokuhille. Sitten tuota isommille. Tämä on tämmönen, minkä minä otan matkaa. Tuommoinen 5-5. Hieno kuuhiilas. Pihit oli tuolla. Siinä on tuo. Hieno kuva. Otetaanpa guffematkka. Pappia pää. Nätti. Niin. No niin, sieltä päräytti. Eikö onko tämä haakeri tämäkin? Lepä tänne. Joku taas tommonen hieno. 50 plussa ruoka kuhaa. Ai että. Tuo sama, 13 senttinen. Siinähän se on. Pistäpä tuo vielä tuonne kylmään ja lähdetään sitten kotia kohti. Katsotaan, jos se joku iso olisi matkalla. Nyt tuli. Nyt se iski. En minä usko, että se hauki voi olla. Oliko se hauki sitten siinä perässä? Hyvä kuha. Oli tuommoinen 5-5. Hyvä. Kuhi. Tee se tuolla. On vihan. Hyvä tuommoinen 5-5. Tässä on tämä uusi Alburnus FT, eli FT niinku fishtail, eli kalapyydystöjiki. Tämä 10 senttini erinomainen tämmöiselle ruokakokuhan pyyntiin. No, pistääpä keulis tähän ja kelapa tuolta, se on joku 10 metriä tuon, olisiko tuossa? Olihan se suurin piirtein sinne. Katsotaanpa tästä. Täräyttäisikö joku hyvä ahven? Oi, kävi. Oli ihan hyvä. Oli hyvä. Tuossahan nuo on. Oni, sieltähän se tuli. Ihan hyvä on tämäkin. On. Minun taivasvapaani jäykistyi taas. On. Jopa tänne. Tuommoinen 30. 31 on tämmöinen. Hieno. Hieno ahven. Nyt. Ja sieltä. Tuli hieno eväskuha siitä. On. Tuommoinen 50 tämäkin. Just se mitä pitää tullakin. Tämä 7 senttinen eväskokoinen kuha ja ahven. Tai ahvenhan tuolla päälaji on, mutta tämmöiset 50 kuhat, niin kyllä pelittää.